tässä on taas oikein tapahtunut? Mikä saa teidät menemään naimisiin? Rakkaus? Rakkaus. Kädet Osa! Tässäkö sitten? Voitko sen sanoa, että kun Lauri on niin seksikäs? Nämä oikeasti oikeita ihmisiä. Tuossa 2,5 vuotta sitten, vajaa 3 vuotta sitten, mä olin tulossa Tukholmasta Ruotsin laivalla ja istuin promenaadin viinibaarissa. Ja olin yksin liikkeellä, niin mulla oli aikaa niin kuin katella ympärilleni. Ja mä niin kuin yhdeltä istumalta näin 4 pariskuntaa, joilla oli kaikilla vähän niin kuin erilainen joku ongelma, ja kaikki oli jotenkin ihan helvetin onnettoman olosia. Ja sitten mä niinku kattelin niitä ja mä ajattelin, että olisi kyllä niinku jotenkin, että olisi kiinnostavaa niinku kertoa noitten tarinoita. Tein sulle eväitä. Tää? Tein eväitä. Ja mä saan aamupalaa justissa. Ja sitten mä lähdin ajamaan autolla Helsingistä Tampereelle. Sieltä tultua, niin oli kevät ja oli hirveästi näitä iloisia hääkylttejä, eri värisiä. Susanna ja Mikko ja Reetta ja Risto ja ne oli niin värikkäitä ja optimistisia ja tanakasti siellä tuulessa heiluivat. Toki oli muutamia jo kaatuneita ja haalistuneitakin, niin se näiden kahden kuvan niin kuin välinen matka. Ja just se, että mitä, et kun, niin kuin, kun syödään, niin on ruokaa, ja sitten kun se siirretään tiskipöydälle, niin se on jätettä. Niin, et jotenkin tuli semmoinen, että tämä sama asia tapahtuu niin kuin ihmissuhteissa, että mennään niin kuin heiluvin sydämen kuvin naimisiin, ja sitten eipä aikaakaan, kun voi kauhistus. Niin näistä aineksista sitten jotenkin lähti päässä tarina pyörimään. Ja oliko se joku sun tuttu, kenen luota mä heräsin? Ai kuka? Se semmonen pyöreäpäinen. Asu ihan tässä lähellä. Kun mä lähdin, niin sä suutelit sellaisen tumman laihan kierratukkasen kanssa. Mut en mä kyllä sitä tuntenut. Ah niin joo, se. Mut sehän oli ihana. Mut tää ei ollut se. No, millä tavalla lähti tämän Sannan roolihahmon löytyminen omasta, tai siis tämän prosessin kautta? Sillä tapaa niin kun mä lähestyn kaikkia rooleja, että luen käsiksen, sit siinä tulee jotain mielikuvia saman tien. Ja jos käsikirjoitus on hyvä, sit tulee heti tosi helpolla voimakas mielikuva. Että mä yritän saada sen niin kun itselleni, että mitkä on ne tunteet, mitkä aiheuttaa tekoja. Niin kuin tässä, miksi Sanna tekee tiettyjä juttuja, mitkä on sen esteet. Mun tulee heti mielikuvia, että miten se käyttäytyy pienillä eleillä. Ja se ei eronnut millään tapaa, miten mä muuten teen, niin kuin teatterirolta kaikki. Että se olisi niin kuin itselle looginen, jotta mä voin kohtauksia ja vaan sanon vaan repliikkejä, mutta niin, että mulla on niin kuin tunne mukana, niin mun pitää niin kuin tietää, että miten sen roolihenkilön ajatukset menee, niin kuin mikä se ketju on. Jotenkin hirveän vähän mahtuu kerralla tuollaiseen kuohuviinilasiin. Enkä mä sitä rakasta. En mä oon ehtinyt rakastaa paljon ketään muutakaan. Voi skaakeli, että voi elämä mennä näin. Minkälainen tämmönen, oot kuitenkin telkkaria tehnyt enemmän ja tietysti tunnetaan ehkä enemmänkin tästä Putouksesta, mutta nyt ollaan sitten, oot kokeillut myös siipiäsi ihan tämmössä pitkässä elokuvassa, niin kuinka kuvailisit tätä kokemusta? No, elokuvan tekeminenhän on, kun tehdään suurelle kankaalle ja pieteetillä niin sanotusti, niin se on aina vähän niin kuin hitaampi prosessi ja ottaa aikaa, mutta niin kuin hyvässä mielessä, että asioihin keskitytään vähän eri tavalla kuin esimerkiksi Putouksessa, että kertakäyttöviihdettä niin kuin paukutetaan menemään, että hyvä, jos edes lähetyksen jälkeen tietää, että mitä on tullut tehtyä, niin elokuvassa tietysti niin kuin kaikki suunnitellaan hyvin ja mietitään ja sitten näin, että nämä on hyvin erilaisia juttuja, mutta että minkälainen olo sitten tuli sitä valmista lopputuloksesta? Mä en varmaan vieläkään tätä toisella kertaa osaa katsoa sitä, koska oma lärvi on siinä niin paljon, niin se on tosi hankalaa. Mutta
kyllä mä sitä niin kuin ylpeä on. Mun mielestä se tulee niitä esille, mistä ollaan ja mitä ihmiset on puhunut ja tullut, että on tullut palautetta, niin että sieltä on noussut ne jutut, mitä on haluttukin tuoda esille. Kaikkihan näkee ja tekee oman analyysinsä, mutta lähtökohtahan on kyyninen tässä päähenkilöllä suhteessa rakkauteen ja ikuisen rakkauteen, mutta ei siitä nyt sen enempää. Että katsokaa elokuva. Moi. Me tultiin hakemaan ne matskut. Mä voin tehdä sitä Ainon luona. Ei, toi sun. Juuri, rakas, missä sä oot ollut? Onks toi se sun eksä? Mikä eksä mä sulle mukaan oon? Rauhoitu! Mitä siellä tapahtuu? Ei hätää. Anteeksi, häiriö. Nyt onko kiinni kaikkia tonne olkkariin istumaan? Jos haluaa vähän enemmän uskoa elämään ja voida vähän paremmin ja sallia itselleen vähän möhläyksiä ja nauraa siinä samalla. Ja mahdollisesti myös, että tämän voi mennä kyllä katsoa myös jonkun niin kuin kumppanin tai ystävän kanssa. Et kyllä musta tuntuu, että tästä voi jotain, että saa viihtyä, mutta sitten jos haluaa niin kuin nauraa ja viihtyä, niin se on ihan, sen voi ottaa niinkin, mutta sitten jos haluaa vähän niin kuin jutella ja kasvaa ihmisenä niin, ja rakastaa enemmän, niin sitten. Oli skaakeli, että mun elämä mennä näin. Mutta miten sä voit olla rakastunut ja vielä tuollaiseen noin isoon naiseen? Minkä sä luulet johtaneen tähän pettämiseen? Olisiko ollut jotain olennaista? Ehkä mä olin huono sängyssä tai jotain. Et ollut.